Tervetuloa Koskinen-yhtiöiden esittelyvideolle. Koskisen pyörät ovat lähteneet pyörimään jo vuonna 1937, jolloin nykyisen toimitusjohtajan Kauko Koskisen isä Auno Koskinen aloitti liikennöinnin. Kauko Koskinen aloitti oman liiketoimintansa vuonna 1966 hankkimalla itselleen oman auton. Kuluneiden vuosikymmenien aikana toiminta on laajentunut yhden auton yrityksestä sekä maantieteellisesti että eri suoritealoille muodostaen nykyään noin 90 ajoneuvon ja 130 henkilön konsernin. Kalustomme on monipuolista ja sillä hoidetaan pääasiallisesti tilausliikennettä sekä kotimaassa että ulkomailla. Hoidamme kotimaan kappaletavarakuljetuksia umpikaappi-, kapelli- ja avoautoilla koko Suomen alueella. Koko sivu aukeavat umpikaapit soveltuvat monipuolisesti moneen eri ajoon. Osa avonaisista rahtiautoista on varustettu irrotettavin kappaletavaranosturain, joilla kuorman purku suoritetaan kuljettajan toimesta asiakkaan luona. Oma huoltokorjaamo toimii Hinnerjoella. Kalustomme huolletaan ja korjataan pääsääntöisesti siellä. Korjaamon yhteydessä on myös täysimittainen pesulinja. Lisäksi Uudessakaupungissa on toimisto ja korjaamotilat. Massatavaran ajoon on kehitetty uutuutena ultrakevyt erikoisrakenteinen yhdistelmä, jolla saavutetaan 42 tonnin hyötykuorma. Kierrätysmetallin kuljetuksissa käytetään pääasiallisesti kolmilavaisia koukkulaitteen varustettuja yhdistelmiä. Erilaisia lavoja vaihtamalla auto muuntuu tarpeen mukaan eri kuljetussuoritteisiin. Viisiakselisessa vaihtolava-autossa on mahdollisuus lastata merikontti myös pystyasennossa. Auton kokonaispaino on 38 tonnia ja kontin kippauskulma 82 astetta. Suoritamme merikonttikuljetuksia valtakunnallisesti pääsatamien ollessa Länsi- ja Etelä-Suomessa. Sideloader-kalustolla merikontti nostetaan perävaunuun sijoitetuilla nostureilla sivusta alustan päälle ja lasketaan haluttuun paikkaan ilman erillistä nostokalustoa. Uutuutena nyt myös 45 jalan merikontit pystytään kuljettamaan sideloadereilla. Tavallisten konttikuljetusten lisäksi kalustoomme kuuluu myös muun muassa kippaava puoliperävaunu, jolloin kontista tavara kipataan suoraan asiakkaan varastoon. Näissä on lisävarusteina puhalluslaitteet
joilla bulk-tavara voidaan purkaa puhaltamalla suoraan merikontista asiakkaan siiloon. Nousukapellien ansiosta saavutetaan lyhyet lastaus- ja purkuajat. Kalusto soveltuu kappaletavarakuljetuksiin ja on erinomainen yhdistelmä kuivan sahatavaran kuljettamisessa. Hoidamme Manner-Eurooppaan aikataulutettuja pikarahti- ja lämpösäädeltyjä kuljetuksia vaihteleviin määränpäihin. Pikarahtikuljetuksia on päivittäin myös Suomen ja Venäjän välisessä liikenteessä. '70-luvun alusta asti hiekka- ja soratoimitukset omilta sora-alueilta ovat olleet osa toimintaamme. Lämpölavoilla varustetuilla sora-autoilla toimitetaan tänäkin päivänä soralajikkeita omilta sora-alueilta asiakkaille ja louhosautoilla ajetaan maa-aineksia ja louhoskiveä eri työmailla. Useiden vuosikymmenien ajan polttonesteiden kuljetus on kuulunut toimenkuvaamme. Tällä hetkellä suoritamme usealla yhdistelmäajoneuvolla eri toimeksiantajien polttonesteiden kuljetuksia Satakunnan, Pirkanmaan ja Varsinais-Suomen alueella. Pyöräkuormaajia on eri kokoluokissa ja niissä on kauhojen lisäksi varusteina seulontakauhoja, trukki- ja kivipiikkejä. Kuormaajilla ja kaivinkoneilla suoritetaan seulontaa ja kuormausta sekä oman toiminnan puitteissa että asiakkaiden toimipaikoissa. Seulat ovat täry- ja kiekkoseuloja, joilla voidaan seuloa erilaisia maa- ja kiviaineksia. Kauttualla sijaitsevalla autovaa'alla tarjoamme punnituspalveluita 80 tonniin asti sekä siirrettävillä autovaa'oilla 60 tonniin asti. Nosturit ovat 46,5–88 tonnimetrisiä, jotka ovat raskaampien taakkojen nostoon tarkoitettuja kiinteästi autoon asennettuja nostureita. 88 tonnimetrisen nosturin ulottuvuus jatkopuomien kanssa on 30 metriä. 46,5 tonnimetrisen nosturiauton perään on mahdollista kytkeä muiden puoliperävaunujen ohella myös lavettiperävaunu, jolloin kuorma voidaan nostaa lavetin kyytiin ja kuljettaa omalla kalustollamme määränpäähän ja laskea siellä alas asiakkaan toivomaan paikkaan. Varastointipalvelut ovat olleet osa toimintaamme jo 80-luvun puolivälistä asti ja on vuosien saatossa laajentunut isompaan mittakaavaan. Varastointiliiketoiminta on tuonut synergiaetuja, joustavuutta ja lisäarvoa kuljetusliiketoimintaan.
Koskinen-yhtiöiden pyöriä pitää jatkossa pyörimässä 3. sukupolvi, sillä Kaukon tyttäret Minna ja Marjut ovat vahvasti mukana konsernin toiminnassa. Ja näin ollen jatkavat isänsä ja isoisänsä Renkaan jäljissä.